yritän selviä hengissä. Ja sit sä hait... Mitä? Nyt mä tiedän, miten tässä korjataan. Repair. Näin. Aivan loistava päivää kaikille. Se on Teramses... Mutta... Se on Teramses täällä näin, ja tänään ollaan pelaamassa tätä ihmeen raftia. Ja viimeksi jätin siihen ollaan, että oltiin tekemässä yläkertaa. Ja me tarvittiin niihin pilaari. Pilaari rakennetaan tästä näin. Tällaisella esineellä. Onks tää näin? 1, 2, 3. 2, 3. Sinne. Sinne. Se on eiku... Foundation. Mä haluun tehdä pari foundationia. Anna mun tehdä foundation. Noin hyvä. Nyt mä tiedän, miten tässä korjataan. Repair. Näin. Okei, kiitti. Ei tarvitse kauttaa. Joo, noin se tehti. Eikä pitää mennä repeiriin, niin sitten... Joo. Niin sit pystyy tekemään niitä ihmejuttuja. Hei, mä haluun ne foundationit nyt tonne noin tänne alas. Mä aina, kun mä oon aloittamassa jonkun tekemistä, niin sitten yhtäkkiä mä unohdakin, mitä mä oon tekemässä. Se on niinku ihan normi minuu. Oi vitsi. Siinä oli jo niinku... Näin. Mut ei meidän tarvitse varmaan tällä hetkellä enempää jatkaa tätä yläkertaa. Tällä hetkellä meidän täytyy saada lisää item senttejä, koska täällä ei oikein ole vielä ketään, joka tekisi näitä asioita minun puolestani. Niin meidän täytyy kerätä lisää kamaa, että saadaan item senttejä. Miksi mä oon täällä puolella? Näin. Mennään näin. Miksi mä tein näin? Ei yski taas. Syödään siis peruna. Jotta ei enää yski. Niin et me esitään... Ei. Vaihto. Hyvä. Noin, kiitos. Toi ei niinku ollenkaan... Meinaa ollenkaan auttaa toi peruna niinku... Nyt on pakko tehdä tällainen juttu, että... Pakko tehdä toinen vesikone. Sillä. Meidän koko aika ollaan yskimässä, niin tää voi ehkä pelastaakin meidät. Juu. Laitetaan toi tohon noin nyt hetkeksi. Harvestetaan ne. Näin. Ja vielä yksi mahtuu mun mielestä. Joo, hyvä. Näin. Näin. Mut joo. Hei. Miss hai. Mitä tuolla? Okei. Okay. Noin, hyvä. Sit voidaan korjata nämä nyt, kun mä osaan tehdä sen. Oho, se vähän tuhota se. 100%. Katsotaan nyt, mistä kaikkia meidän hajun syönyt asioita. Niin sehän söi tätä. Pystyinkö mä korjaamaan tämän? Okei. Okay. En tiedä, korjasko se tota, mutta ihan sama. Sit tääkin piti... Ai joo, onks tässä ne... Jossain tässä kohtaa oli semmonen hainpurema. Tässä. Just tässä pilaarin kohdalla. Yski! Yskälääkettä. Yskälääkettä tänne. Jes, hyvää yskälääkettä. Just tätähän. Sitähän tämä on yskälääkettä. Yskän poistaja. Mä en tiedä, kuka rupee yskii ilman vettä. No minä ainakin videota kuvalkeessa, mutta... Ei! No nyt tehtiin sit tällainenkin vielä. Nyt meillä on näitäkin näin paljon. No sitähän me voitais tehdä vielä yksi tommonen ämpäri lisää, koska se on kätevää, kun niitä on jo valmiina. Tää vaikka 2 ämpäri lisää. Se on kätevää, kun niitä on tarpeeksi. On tässä hirveä jono näitä.
Yskä lääkekoneet. Tuo tänne. Jes, hyvä kone. Joo, juokse, juokse. Jiit! Ai. Ei tehnyt melkein yhtään damakea. Kun katsoo tonne mun alas. Se on tää. Ota, miten se vois näyttää. Tää HP. Ei, nothing. Ai tuli pure, nothing. Pari. Pieni naarmu vaan. Se on pää irti. Pieni naarmu vaan. Item sent. Yes. Craft. Nää tehtiin vaan kaksi sitten. Hei. Näin. Näin. Ja... miks toi vasara koko aika heiluu? Ärsyttää. Tähän tohon noin. Nyt näin. Hei. Tuu tänne näin. Tänne näin. Oh. Yes. Joo, ihan ämpäri tulee. Näin. Yeah. Hyvä. Kaikki on hyvin. Nyt me lähtee, kattokaa. Nyt lähti jano. Joo, lähti jano. Yes, hyvä. No, 5 sämpäriä. Hyvä. Mä katsoin jostain videossa, mä en muista mistä, mutta jossain videossa sanottiin, että jano lähtee 5 hörpyllä, niin siinä oli 3 hörppyä, niin se riittää. Koska meillä on jo puolet aikaisemmin. Näin, ei tänne mahtunut enempää. Laitan. Näin. Tuonne. Hei, noin. Noin. Nythän me yletetään noihinkin jo. Näin, hyvä. Olisiko item sentin varaa? Onhan meillä vaikka 2. Ei robe, kun item sentti. Ei ole 2. No. 1 vaan sitten. Tällä kertaa voisin laajentaa tänne päin vielä tämän 1 palasen. Sitten tehdään foundation. Hei, ämpäri. Tölkki, mikä? Ei ole ämpäri kuin tölkki. Ei jää tölkki. Mä en vaan osaa sanoa sitä sanaa. Se on... Hei. Hai. Sä tulit siitä läpi sit. Ei, väärä nappi. Klops. Oh, se kuoli. Yes. Ilmaista ruokaa. Mä katon, kuinka lähellä toi oli hajota toi mun pala. Hehe, 5! Siinä oli 5%. Jos mä olisin hiukan myöhäs lyönyt, se olisi ollut siinä se. Se olisi ollut siinä se foundation. Hetkonen, tämähän kerää loistavasti kamaa. Hajon tulossa, ei. Noi laitetaan tonne talteen. Nyt meidän ei tarvitse enää huolehtia perunoista heti. Mä vaan mietin, kun ottais niinku tekis 10 ämpäriä ja 10 vitsi vesikoneet. Ja sit niinku tekis 30 ämpäriä ja 10 noit vitsin vesikone. Ja sit se olisi niinku 20 ämpäriä niinku. Ja sit säilyttäis niitä vitsiin juotava juttui, missä on hyvää vettä. Ja sit ne olisi niinku siellä inventorissa vaan koko ajan. Ja sanottiin, ahaa, hieman jano, juonpas tästä 1. Sit sun ei tarvitse niinku koko ajan rampata tossa koneella. Pommi! Kamat tänne. Ai hyvä, mennään. Hei, mä muutan tänne takas. Hyvä, hei. Ei mitään asiaa sulle täällä, hai. Voisi parit foundationit näiden ympärille, niin että ne pysyy turvassa. 1, 2, 3 ja... 1 vielä! Hei! I need one wood.
yksi puu edes. Niin siitä voidaan saada yksi puu helposti. Otan toikin vielä mukaan. No olisi kyllä mennyt tohon noin, mutta mä en olisi jaksanut odottaa. Olen kärsivätön. Joo, se on se sana. Mulla ei ole vieläkään muka puuta. Ei, se on huijausta semmonen. Jos ei oo muka puuta. No niin, hyvä. Viimeinen palanen tätä palapeliä. Sit voidaan taas kerätä kamaa näistä. Tänne. Näin. Hyvä. Sitten taas item senttejä ja sit kun niitä on tehty, niin mä tyhjennän noin sitä varten, koska mä lähden tästä pelistä pian, niin sit ne kuitenkin lähtee, kun mulla on se bugi. Mä vedessä. Ei, mä oon edelleen vedessä. Mitä tämä on? Noin, nyt mä en oo enää vedessä. Mut joo. Otetaan ne siitä ja hei. Ja näin. Siitä item. Netti. Onko se net vai se sent? Item net. Ne ei ole item senttejä. Mä oon vähän niinku kuuro. Ne ei ollut item senttejä. Ne oli item nettejä. Joo. Nyt ainakin sanon ne oikein. Näin. Hyvä. Täältä näin näitä ja on tää parit foundationit. Plump, plump. Otetaan vielä vähän näitä. Mut mä luulen, että tää video alkaa olla tässä näin. Paina ihmeessä like tälle videolle, ei mennä uimaan. Mutta jos saadaan tälle videolle 7 tykkäystä, mä lupaan, että mä yritän selvi hengissä. Ja sit sä hait... Mitä? What? Mitä? Hai, pysähdy! Ilmasta ruokaa, kiitos. Ai, kakka. Ei voi tappaa. Ja se vaan kieri ympyrää tässä näin mun paikalla. Noni. Hyvää! Yes. Pane minusta like ja laita kanava tilaukseen, niin näet nämä seuraavatkin raft-sekoilut. En tiedä, onko samalla saarella tai missä saarella haluat näitä nähdä, mutta mieluiten mökillä. Joo. Se olis! Moi! Joo. Mä en tiedä, mikä toi lopetus oli. Hetkonen, mulla on jano.